Tällä videolla esitellään oman näköinen osallisuusarviointi, eli oma arviointi ja ohjeet sen käyttöön. Oma arviointi on suunniteltu kehitysvammaisten henkilöiden ja muiden tukea tarvitsevien henkilöiden osallisuuden arviointiin. Oma arvioinnin avulla voit arvioida omaa osallisuuttasi. Osallisuuden kokemus lisää ihmisen hyvinvointia, siksi sitä on tärkeää arvioida. Oma arvioinnin voi tehdä itsenäisesti tai tukihenkilön kanssa. Tukihenkilö voi olla esimerkiksi läheinen, ystävä tai työntekijä. Tukihenkilö auttaa sinua ymmärtämään arvioinnin lauseita ja vastausvaihtoehtoja. Sinä päätät, miten sinä vastaat. Osallisuuden arvioinnissa ei ole oikeita tai vääriä vastauksia. Arviointia ei voi tallentaa välille, joten varaa aikaa sen tekemiseen. Oma arviointi sisältää 10 lausetta osallisuudesta. Aloita arviointipainikkeesta, pääset aloittamaan oma arvioinnin. Arvioinnin ensimmäinen lause avautuu. Voit miettiä itse tai keskustella tukihenkilön kanssa, mitä lause sinulle tarkoittaa. Sivun oikealta puolelta löydät erilaista materiaalia vastaamisen tueksi. Niistä voi olla sinulle apua lauseen ymmärtämiseen. Ensimmäisestä laatikosta löytyy selitys, eli mitä lause tarkoittaa. Tärkeän asian tunnistaa siitä, että minulle tai toisille tulee siitä hyvä mieli. Toisesta laatikosta löytyy lauseeseen liittyviä valokuvia, kuten tässä kuvan henkilölle on tärkeää lennättää leijaa. Kolmannessa laatikossa on selkokuvia. Tässä asia selkokuvana. Neljännessä laatikossa on muiden kokemuksia osallisuudesta tekstinä. Käyn lenkillä ystävän tai avustajan kanssa. Viidennessä laatikossa on lauseeseen liittyvä video. Teen tärkeitä asioita. Minun tärkeä asia, siis kun mä viikolla käytiin retkellä Siirijärvellä ja sitten grillattiin makkaraa. Ja viimeisessä laatikossa on lause tukiviitottuna. Teen tärkeitä asioita. Sitten voit vastata, mitä mieltä sinä olet lauseesta. Vastausvaihtoehdot ovat kyllä tai ei. Vastauslaatikkoon voit kirjoittaa sinulle tärkeitä asioita. Siihen mahtuu paljon tekstiä. Kun olet vastannut ensimmäiseen lauseeseen, jatka seuraavaan. Ja etene näin aina viimeiseen lauseeseen asti. Tarvittaessa voit palata aiempiin lauseisiin. Sen jälkeen siirry arvioinnin tuloksiin. Tulosta tai lähetä tulokset sähköpostiin. Tekemäsi arviointi ei tallennu nettiin. Jos haluat, voit tehdä arvioinnin myöhemmin uudestaan ja verrata tuloksia. Näin saat tietoa osallisuudestasi ja siitä, mihin mahdollisesti tarvitset tukea. Kiitos kun katsoit videon. Nyt voit aloittaa oma arvioinnin.